hiljasta on täällä kansallispuiston pääsaaressa näin arkena ja ei ole vielä mitkään hiihtolomatkaan alkaneet. Ei ole vielä aukaistu reitti tuolta Porosasalmesta Järvisydämestä, niin sekin tietysti rajoittaa vähän väkeä täällä, mikä tietysti passaa meikäläiselle. Ihan hyvä sää täällä on luistella, vaikka paikotellen tässä jäällä on ollut vettä, joka vähän vaikeuttaa tuota menemistä, mutta hienosti tää välillä aina kulkee. Saatiin sitä aurinkoa vähän tännekin. Joo, se oli semmonen keikka se. Ihan mukava oli luistella. Käydä katsomassa Linnansaarta, paistamassa siellä vähän kyrsää ja juomassa sumppia. Aurinkoakin saatiin vähän tähän loppumatkalle, niin semmoista. Piti tulla tänne Järvisydämen puolelta vielä. Porosalmelta lähti vielä tämmönen 4 kilometrin reitti yhteen tuohon Lappiseen saareen. Niin käydään siellä vähän paistelemassa kyrsää. Meinaa tuiskuttaa umpeen tätä rataa. Takas tullessa on varmaan aika mukava lykkiä tuohon vastatuuleen. Sen verta on suojaton paikka, että ei tarvita kyllä rupee mitään makkaratulia tuohon virittelemään, että joo, kai se pitää pikkuhiljaa lähteä tonne takaisinpäin menemään, niin katsotaan mitä siitä tulee. Rata on täysin ummessa. Ollaan luonnon armoilla ja katsotaan, selvitäänkö täältä enää hengissä. Joo.
korjaa heikomman aineksen. Selvisin tuosta pahimmasta, että siellä oli tuuli puhaltanut ihan täysin umpeen tuon reitin. Meni vähän niin sanotusti lumikenkäily puolelle tuo homma. Eiköhän tässä nyt loppumatka on vähän paremmin auki. Ei tuota niin isoa selkää tuossa sitten, että lähdetään kahtoon. Joo, se oli semmonen keikka se, että tää retkiluistelu ihan kivaa hommaa on, että oravista tai järvisydämestä saa vuokrattua luistimet. No ei muuta kuin seuraavaan kertaan sitten vaan.